1800-luvulla liike-elämä kuului miehille, kunnes isien ja poikien joukosta astui esiin Anna Sinebrychoff. Annan isä oli venäläinen armeijan kapteeni, joka palveli Turkuun sijoitetussa varuskunnassa. Annan suomalainen äiti oli samassa varuskunnassa toimineen varusmestarin tytär. Ortodoksin ja luterilaisen välinen avioliitto oli laissa kielletty vuoteen 1812 saakka. Uusi laki mahdollisti liiton, kunhan pariskunnan lapset kastettiin ortodokseiksi. Pikkuinen Anna ei kuitenkaan saanut kasvaa 2 vanhemman huomassa, sillä isä kuoli Annan ollessa alle 2 vuoden ikäinen. Leskiäiti tyttärineen muutti sukulaisperheen taloon, missä Anna vietti koko lapsuutensa. Vuonna 1844 Turkuun perustettiin tyttökoulu ja 14-vuotias Anna oli ensimmäisten oppilaiden joukossa. Koulutus oli paras tapa varmistaa isättömälle tyttärelle hyvä elämä. Äiti sanoo, että ompelutaito on tie menestykseen ja minä rakastan käsitöitä. Tyttökoulussa olen oppinut taitavaksi koruompelijaksi. Pari vuotta myöhemmin, kun Anna oli vielä tyttökoulun oppilas, venäläinen kauppias Paul Sinebrychoff Helsingistä tiedusteli koulun johtajalta, löytyisikö koulusta venäjän kielen taitoista tyttöä. Kauppiaalla oli nimittäin tarjolla taloudenhoitajan pesti Helsingissä. Annan äidinkieli oli ruotsi, mutta ortodoksisen uskonnon harjoittaminen oli vaatinut myös venäjän kielen taitoa. Niinpä Anna ilmoitti olevansa kiinnostunut tehtävästä, sai paikan ja muutti Helsinkiin. Helsingin Hietalahti on Sinebrychoffien valtakuntaa. Boulevardin varrella, aivan olutpanimon ja viinatehtaan vieressä, sijaitsee komea kivitalo. Talon takaa paljastuu upea puisto, todellinen nähtävyys Helsingissä. Työnantajani Paul Sinebrychoff on Sinebrychoffien veljeksistä 3., joka johtaa panimoa. Mutta Boulevardin upea kaupunkikartano on edelleen vailla emäntää. Alkuvuodesta 1850 Annan elämä otti täysin uuden suunnan. 19-vuotias Anna Tihanov vihittiin avioliittoon noin 30 vuotta vanhemman Paul Sinebrychoffin kanssa. Samalla vuosikymmenellä syntyivät perheen 4 lasta, tyttäret Maria ja Anna sekä pojat Nikolas ja Paul. Liittyminen Sinebrychoffien sukuun tarkoitti Annalle astumista rooliin, joka oli nuorelle naiselle tuntematon. Puoliso Paul oli menestynyt kauppias. Nousu kaupungin ylimpään kermaan tapahtui kuitenkin hieman myöhemmin, vuonna 1863, kun Paulille myönnettiin kauppaneuvoksen arvo. Annasta tuli kauppaneuvoksetar. Ovet eliitin sisäpiiriin olivat auki. Paul, minut on valittu kaupungin rouvasväen yhdistyksen hallitukseen. Eikä se ole ainoa hankkeeni. On huolehdittava myös alati laajenevasta tuttavapiiristä. Kutsuja. Voisimme järjestää konsertteja upeassa kodissamme. Saatanpa vielä perustaa uusia yhdistyksiäkin. Koti Boulevardilla oli Anna Sinebrychoffin elämän keskipiste. Ylellisesti sisustettu asunto sijaitsi talon toisessa kerroksessa. Puutarhassa oli oma kasvihuone, josta saatiin kukkia ympäri vuoden, ja tarjoilu talon vieraille oli ylenpalttista. Sinebrychoffit liikkuivat Helsingin hienoimmissa seurapiireissä. Reivitar Adlerberg haluaa järjestää meidän kotonamme hyväntekeväisyyskonsertin, jossa hän itse esiintyy laulajana. Loistava ajatus. Minä rakastan musiikkia. Mutta Paul, minua surettaa, kuinka juuri Adlerbergia moititaan kohtuuttomasta tuhlailusta ja mikä pahinta, syytös koskee lähipiiriäkin. Siis myös meitä. Mutta emmehän me ole unohtaneet vähäosaisia, päinvastoin. Yhteiskunnan hyväosaisten velvollisuutena pidettiin huono-osaisten auttamista. Anna Sinebrychoff kehitti hyväntekeväisyydestään elämäntehtävän, josta hänet muistetaan. Suomalainen virallinen lehti kirjoittaa 31.12.1868.
Kauppaneuvoksen rouva Sinebrykov oli lahjoittanut talvipuvut 6 pojalle ja 6 tytölle sekä yhtä monta uutta testamenttia. Rouva Sinebrykov oli laitoksen kautta jakanut kaupungin köyhille jauhoja, 1 elukan keitetyt lihat ja suurimoita. Anna Sinebrykovin kohdalla hyväntekeväisyyteen liittyi myös ristiriitoja. Alkoholin tuotanto, myynti ja kulutus toivat vaurautta Sinebrykovin perheelle, mutta köyhyys, juoppous ja muut sosiaaliset ongelmat näkyivät loistokotia ympäröivissä työläisten kortteleissa. Kesäisin Sinebrykovit matkustivat pois kaupungista. Myös maaseudulla, Hagalundin ja Uutneesin kartanoiden alueilla Anna tunnettiin hyväntekijänä, Hagalundin hyvänä ihmisenä. Annan halu vaikuttaa yhteiskuntaan näkyi monella tavoin. 1800-luvulla yksityishenkilöiden tukea tarvittiin myös kulttuurin saralla. Sinebrykovit tilasivat Ide Silverbergiltä alttaritaulun Espoon tuomiokirkkoon. Myös muita suomalaistaiteilijoita huomioitiin. Tunnetteko Albert Edelfeltin? Olen tilannut häneltä 4 muotokuvaa itsestäni, 1 kullekin lapselleni. 52-vuotiaana Anna koki elämänsä suurimman muutoksen. Leskeksi jäätyään hänen tuli ottaa vastuu niin perheestä kuin Sinebrykovien suvun yrityksestäkin. Olen jättänyt maistraattiin virallisen ilmoituksen. Aion jatkaa mieheni liiketoimintaa välittömästi hänen kuolemansa jälkeen. Anna Sinebrykov saavutti Suomen oloissa harvinaisen aseman suuryrityksen enemmistöosakkaana ja hallituksen puheenjohtajana. Määrätietoisella otteella hän johti perhettään ja valvoi 2 poikansa toimintaa yrityksen johtajina. Hänestä tuli suvun kiistaton matriarkka ja kunnioitettu isoäiti. Vauraus ja onni eivät aina kulje käsi kädessä. Vuosisadan loppupuolella Anna menetti vanhemman poikansa ja myös lapsenlapsiaan. Poliittisen tilanteen vuoksi Anna ja hänen perheensä joutuivat myös tarkastelemaan suhdettaan venäläisiin juuriinsa uudesta kulmasta. Vain uskontomme on venäläinen, mutta tietenkin olemme suomalaisia. Sydämeltämme ja sielultamme olemme länsimaalaisia. Vuosisadan vaihteen jälkeen Anna Sinebrykov sairasteli yhä useammin. Kuumetta, kipua ja särkyjä hoidettiin 3 sairaanhoitajan voimin. Rakkaat lapseni ja lapsenlapseni, en kirjoita näitä sanoja antaakseni teille elämän ohjeita. Noudattakaa vain oman tunnon käskyjä, niin te menestytte. Tiedättehän, kuinka kiitollinen ja onnekas olen ollut voidessani ojentaa auttavan käteni eläessäni köyhille ja tarvitseville tovereilleni. Hyvän tekeväisyys on vain velan takaisin maksua yhteiskunnalle, jonka ansiosta pystyimme nauttimaan onnesta, kun voimme tehdä jotain pysyvää hyvää muille. Sinua, rakas poikani Paul, rukoilen erityisesti, että kuolemani jälkeen ette hylkää tätä paikkaa. Pyydän, että isäsi ja minun monivuotista onnellista kotia ei vuokrattaisi, vaan ottaisit sen haltuun. Sillä vaikka olisit haluton luopumaan uudesta ja kauniista kodista, tämä on talo, jossa sinulla on koti ja yritys. Ja nyt, rakkaat lapseni ja lapsenlapseni, toivon teille ja läheisillenne Jumalan suojelusta. Anna Sinebrykov kuoli tammikuun 4. päivänä 1904, 73 vuoden ikäisenä. Hän säilytti loppuun saakka asemansa suvun johtohahmona pyörätuolista ja heikentyneestä fyysisestä kunnosta huolimatta. Hautajaiset järjestettiin Annan omassa kodissa, josta pitkä saattue seurasi arkkua Sinebrykovien sukuhaudalle asti.